Sulje silmäsi hetkeksi ja hengitä syvään muutaman kerran. Anna uloshengityksen olla hieman sisäänhengitystä pidempi. Tunne jalkapohjeesi yhteys maahan, ikään kuin jalkapohjistasi kasvaisi juuret syvälle maahan. Kuvittele nyt kirkas, puhdas valo laskeutuvan pääsi yläpuolelta. Anna tämän valon ympäröidä koko kehosi, jokainen solusi, täyttäen sinut lämmöllä ja rauhalla. Seuraavaksi laajenna tämä valo energiakenttäsi ympärille. Kuvittele sen muodostavan vahva kehä ympärillesi, joka suojaa sinua kaikelta negatiiviselta, alivärähtelevältä energialta ja ulkopuolisilta vaikutuksilta. Tämä valokenttä päästää läpi vain rakkauden ja sinuun suunnatut hyvät ajatukset. Sano itsellesi, mielessäsi tai ääneen: olen suojassa, olen turvassa. Tunne tämän suojauksen voima ympärilläsi. Tunne oma voimasi. Luota sen suojaan. Lopeta hengittämällä vielä kerran syvään ja avaa silmäsi, kun tunnet olosi valmiiksi.